It's 7 a.m. Wednesday morning, October 11th. I'm going to Kokkola in 2 hours. My train leaves in 2 hours. 2 Stunden. And I just got home from work. Been working all night. I'm really tired. Really excited to go home and meet my friends. And hopefully this documentary will end up good. But now I have to take a shower, then I have to eat, and see you soon. Bye bye. Hiljaiseksi. Jätkä ei puhu paljon mitään enää. Ei, nyt ei pysty. Tuo kamera saa niinku jo. Tämmönen herkkä kaveri kuin minä. Kato, ei pysty. Hördu, jag har varit hem från butiken har jag varit hemma cirka 20 minuter så jag har inte hunnit baka ännu. Niin, joo. Vanhoja, niin Pertti. I've been awake for 30 hours now. 30 hours. It's good. Hey. Hej! Yummy. Mom's Bakery. Keikkailu. Sieltä kirjoittaa tänne ihan mitä sattuu. Nyt se on saatu. Sitten, onko teillä tulevaisuuden näkyviä, mitä te haluatte Saavuttaa. niin muuta paikkaa silleen? Ei. Robertskofi. Kato, mä tiesin, kato, Tiesit? mä tiesin, en mä itse olisi ne halunnut kyytiin, mutta kato, mä tiesin, että oli semmoisia kato, mä tiesin. Kato, tääkin valkoinen on, kato, tietää, kato, mä seuraan sitä, kato, kaikki tietää, mäkin tiedän. Kaikki seuraa mua. Tuo on vähän downtownia. Se on toi uusi ostoskeskus. Pedrinas. Tämä on se. Tää on kyllä. Aina mä oon kamerassa. Sä oot TV:ssä. Aina mä oon TV. Onko täällä väkeä täällä? Ei oo. Mennään sisälle sitten. Hei vaan kaikille. Onko sinulla mitään tärkeää sanottavaa? On.
Kerro meille se. Minulla on hyvinkin paljon sanottavaa teille. Nimeni on Pekka, olen noin 27-vuotias kokkolalaismies Kokkolasta. Omistan auton. Missä autosi on? Autoni ei ole täällä, eikä sitä ole nähtävillä missään, koska autoni on piilossa. En itsekään tiedä missä autoni on. Autoni on Toyota. Toyota Hiace, vuosimallia 81. Väriltään se on. Se on kultainen ja on elämäni ehkä hienoin auto, mitä olen ikinä omistanut. Päätän lähetykseni täältä tähän. Kokkolan keskuskäytävällä, eli Tehtaankadulla 12.10.2006. Kello on noin 15:07. Kauniin uuden teini. Täällä on todella kesäinen fiilis. Lämpöäkin on noin +5 astetta. Itse ajattelen kohta vetää takin pois ja asettaa havaijipaidan päälleni. Täällä on niin kova meininki. Kaikilla on todella kivaa. Älyttömän mukava. Tulkaa tekin Kokkolan. Kokkola on hyvä paikka asua. Kokkolassa kaikilla on aina yhtä hauskaa. Heipä hei, se on Pekka 20 jotain V taas Kokkolasta, moi. Kuten huomaat, olen edelleen Kokkolassa, jossa on aivan helvetin hyvä meininki. Tässä takanani siintää Kokkolan kävelykatu ja siitä vielä taaempana on juna-asema. Tuolla, there ne on. Itse seison tällä hetkellä Tissiliivikaupan ja Osuuspankin välimaastossa. Voin jopa väittää, että tänä iltana ei ole montaa amista näkynyt, joskin tuolla jossainhan ne ovat. Nej, kom här där Emma. Vem är det? Pappa Emma. Så najkolkää. Jag vill laga den fastna. Jag vill laga den fastna. Laita nyt kiinni sen. Laita nyt kiinni sen. Miksi? Minun tekee näin. Terve! Näin! Hyvä meininki. Hyvä meininki. Moikka teille! Tällä. Mä tiesin, kun se kitara epävirallisesti. Mä tiedän, että kitara kato E-vibreissä tulee ärkeä auto Datsun G haise ei kato. Kato mä tiesin kato. Yo, go with the flow.
Hip-hop till you drop. In the house tonight, man. Hip-hop till you drop. Eikö se niin oo? Julkaistaanko tää jossain? Joo. Joona. Mikä juoppo sieltä? Suoraan 70-luvulta. Rock and roll! Täällä me olemme keskellä erämaata. Mitä? Kertokin sä. Mitä? Amen. Onko? Amen. Kuka väissä? Järjestää 5 000. Laulari. Joo, pissistä unelmat paratiisi. Kaikkien pissistä paratiisi. Shoppari. Sait häneltä jolta olevaa. Asti kuolematta voittaa. Okei. Läpsätä vähän. Ai salame joo. Okei. Let it be me. Saatko toimii? En tiedä, mutta mä tiedän mitä mä teen. I doubt it. Onkohan Joppi tää maakoppia, että tää on maakappale. Häh? Onkohan Joppi ostanut maakappale? Epäile. Mä oon nyt miettinyt tässä niinku parin viikon aikana, niin, että siis jos mä niinku haluaisin olla joku muu, tai silleen, niinku, jos mä niinku havittelisin semmoista täydellisen ihmisen niinku titteliä, niin 2 vaihtoehtoa, niin Richard Dean Anderson ja sitten Dr. Phil. Siinä on 2 täydellistä ihmistä. Ei tehnyt pahaa. Niin. Se nyt tietää vastaukset kaikkiin kysymyksiin. Niin on vastaus aina. Silleen, se niinku tietää, että pitää lohduttaa ihmistä silleen. Se on niin tunteellisia miehiä, että alkaa itkeä. Dr. Phil. Nyt tehdään uusi elokuva joskus. Tehdään. Turussa. Mitä? Tää Pekka 27V. Toki onko pelottavan näköinen kaveri. It was a fart. Tää. Hei. Mitäs laulu? Sä kysyt, että miksi on vihainen. Ja ikkunasta poluille kiroilee. Mulla on sulle pikkuinen salaisuus. Alaston mies on mulle asia. Ei oo. Vetä lennolle. Näytä mulle missä sulla on kosketus. Piirrän ne kartalle.
Lyft henne dit nu får jag klippa. Vad får lyfta Emma? Nej. Nej. Ta bort skräp. Nej. Jag börjar. Ihaha, ihaha, hewa hirnahtaa. Ihaha, ihaha. Emma. Hej. Jo, vi kommer snart att äta sen då ni har... Får se om det är med. Hej. Vad säger Karl? No en 30 kilo. Hur mycket? Samma. Det är bra för honom. Vi tar kumparit bort här på sen där uppe. Den här. Lägg kumparit här. Kom här. Det är skolan här. Det finns lite vattenkassor och kanske några tallrikar. Det finns i skåpet finns det ju. Finns det? Dit finns det skåpet tallrikar för plättan. Ota minulle maidon. Nej, vi tar inte maiton nu ännu. Voki falla tuu titta. Oj! Mummi falla hit. Voki kommer hit. Voki kommer hit, joo. Uppoa voki. Kommer Fåki hit? Voki veti on